Tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Tervetuloa uuden asiat-videon paliin. Ja siis tässä videossa tullaan käymään 4 asiaa, mitä ei kannata koskaan tehdä mainostissa. Eli siis ennen kuin aletaan käymään niitä asioita läpi. Toisesti viime videossa siis toi vitsaiskieton saija loppu, että sit niitä vitsaiskieton saijoja ei enää tule. Ja esimerkiksi tätä ei ainakaan kannata tehdä, kun jos pelää elämällään tipahtaa pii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 
matto tai este, että tästä ei sitten niinku pääse alaspäin. Ja sitten muistakaa kanttu. Sitten tulee olemaan vielä näitä asiat videoita. Näitä tulee ehkä harvoimmin näistä minun videoista. Tämä on sitten vasta kahdennes. Ja siis numero 4. Älä tee tätä linnamodissa. Todellisesti joo. Tätä ei kannata tehdä, nimittäin täältä näyttää siis sen harvinaisimman modin, mitä melkein kukaan ei käytä, linnamodi. Ja siellä on kaksi asiaa, mitä ei kannata tehdä. Ensimmäinen asia on todellisesti se, minkä mä kohta näytän. Tässä on näitä ja sitten noissa on kanssa tällaiset tornihuoneet. Joo, ei todellisesti. Tässä on portaat tänne alakeltaan. Älä missään nimessä mene tänne, nimittäin tämä on sama asia kuin olisi Petsokin alla. Se vie suolaan Petsokin alle. Ja ne tulet kuolemaan, jos ne pelät elämillä. Ei muista se. Muistakaa se asia. Mutta siis tämä on vain modi, että tämä on eri asia kuin tämä modi. Ja sitten kans täällä. Tuossa äsken kuului tosi pelottava ääni, mistä se johtuu. No tästä. Täällä on siis tällainen bossi, millä on noin 10 000 HP:tä, minkä äsken näytin. Tota ei kannata ikinä taistella vastaan, se ei liiku, mutta se tekee tuhoa tosi paljon sen lähistöltä. Eli todellisesti numero 3. Älä kaiva Petsokin alle. Todellisesti joo. Aika moni tietää varmaan tämän asian, että Petsokin alle ei ikinä kannata kaivaa. Nyt täällä tulet menettämään kaikki tavallat ja kuolet vielä sen lisäksi. Ja tämä tapahtuu vain, jos sä pelät elämillä. Yksi juttu on hyvä puoli. Et pysty likkomaan niinku, juttua. Nää et pysty likkoon niinku Petsokia, jos sä pelät niinku elämillä selviytyjä siis, mutta siis mä kiitän tähän nyt siis pelottavat asiat ja siis selvä asia. Numero kaksi. Älä lyö susia. No todellisesti joo, susia ei kannata lyödä, nimittäin muuten tulee hyökkää sinun kimppuun. Ja sitten ne tekevät kans kaikki siitä lähistöllä hyökkää kans sinun kimppuusi, että sitä ei kannata tehdä. Ja esimerkki siitä, että ne voit kesyttää niitä, todellisesti niitä susia, mutta älä kesytettävä. Vänäkään. Ei kannata lyödä niitä, niin tämä saattaa kans silloinkin suuttu sulle. Ja sulta lähtee sit HP:t. Eli todellisesti joo, susia ei kannata lyödä. Ja niiden silmät muuttuu punaisiksi kans. Ja tämä asia on aika juttu. Numero 1. Petsok-miekkaa ei saa. No tiedättekö te, että miltä saa Petsok-miekan? Tai millä on Petsok-miekka? No todellisesti se on siis yksi Helloblind-tyyppi, mikä esimerkiksi millä on sellainen Petsok-miekka, se on tosi tehokas, mutta sitä pelaaja ei voi käyttää.
Sitä hommaa minä en tiedä siitä modista, minkä takia pelaaja ei pysty niinku käyttää sitä itse juttua, sitä Petlock-miekkaa saada. Mutta onneksi on olemassa sellaisia kidottuja timatteja siinä modissa, mistä voi tehdä sitten almuleita ja kaikenlaista niitä, minkä on yhtä vahva kuin Petlock-miekka tai Petlock-armoli. Tai jos olisi siellä Petlock-armoli, mutta kun sellaista ei ole olemassa, niin kuin liian OP, jos olisi siellä Petlock-armoli. Silleen niin kuin liian vahva tai jotenkin silleen. Ja niin kuin, sitä ei niin kuin voi sellaiseen Helloblajan bossin tai vaikka Vitheli yhdellä iskulla. Se on yhtä suuri kuin joku 200 000 Iron Golemia. Toisesti joo, tämä video loppuu kohta, mutta ei viedä. Nimittäin tässä asiassa on vielä se, että todellisesti tässä lukee siis nyt pelottavat asiat. Ja toi leikki pitäisi varmaan pistää tukkuun. Ai joo, siis nää on rakentunutkaan tähän maailmaan aika paljon Petlockista, kun nykyään nää tykkää hirveästi tästä Petlock-kuutiosta. Nää on oikein generoitunut rakentamaan tästä Petlock-kuutiosta, että se on sit vähän, niinku, vähän... No hyvä, kun ei voi likkoa, niin pitäisi pelaa elämillä. Ja vaikka liippeli pamahtaa siinä talon vieressä, yllätys, se onkin Petlockia. Niin sit se liippelin pamautus, eikö edes Vithelin pamautus tuhoa sitä sinun taloasi. Se on kyllä aika hyvä pitää se silleen Petlockin suojassa. Ja sitten näet, mutta yksi juttu sinä taas, että pystyy itse likoa sitä Petlockia. Ja siellä vaikka Petlockin väärässä paikassa. Ja niin. Ja toisesti, hei, tää video alkaa olemaan, tää video on nyt tässä. Heippa, papappa, mau mau, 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 mau mau.